Joo, viikon loppu on ohi, sunnuntai. Vähän väsyttää. Eilinen vähän väsyttää. Ei niin vähän. Vaan siis eilen oli taas alkoholilla osuutta asiaan. No ei se huono juttu ollut missään tapauksessa. Se oli kiva päivä ja sillä tavalla, niin kuin joo. Sitten aamua kohden, tai no niin, no aamua kohden, niin oltiin kyllä todella humalassa. Facebookin päiväkännin ryhmässä oli livet. Se oli ihan kivaa, mitä mä muistan. Tapasin siellä taas uusia tuttavuuksia ja kivaa oli, kun siellä nykyään voi jakaa niitä striimejä keskenään, niin se on hauskaa. Mut joo, nyt mä oon menossa äidille, koska mä jätin mun kaikki kauppatavarat, mitä mä nyt ostin sieltä Prismasta, niin mä jätin ne sinne. Ja mä lähden nyt hakemaan niitä, kun mä oon tässä hieman levennyt ja vettä juonut. Pääsen sinne, kykenen mennä sinne. Ei kai siinä, lähdetään nyt sinne sitten. Tuolla on pimeätä, katsotaan miten me onnistutaan tätä. Itse asiassa ei mun tarvitse nyt tätä kyllä pitää päällä. Mä oon aika hyvin nyt kyllä videoinut tän. Mitä nyt tältä päivältä varmaan tulee. No sit se voi tulla lisää, kun mä pääsen sieltä äidiltä takas kotiin, niin sit voidaan tehdä lisää videoa. Mutta tää oli tämmönen sunnuntain iltapäivän, mulle aamupäivän video. Nukuin 8 tuntia, se on aika hyvä. Mut joo, lopetetaan tää nyt tähän ja jatketaan myöhemmin. Oho, kyllä. Nyt on sitten 1-2, kello on jo 23.05. Ihan 1-2. Mutta katsokaas. Mä laitan valon päälle. Mä voin tulla lähemmäksi ja kauemmaksi. Lähemmäksi. Ja ei värise. Mä nyt löysin ne asetukset tuolta, mitkä on hyvät, mutta tosin kyllähän se ylivalottuu selkeästi, tässä ei erota sitä. Tässä on niinku muovi. Tää vaan näyttää kirkkaalta osalta. Mut hei, sitä nyt ei tuu sitä välkettä, niin mä säästän edittityössä hirveästi aikaa. Kun mun ei tarvi rupea tekemään sitä kopiointia. No, hirveästi aikaa, mut nopeuttaa juttuja. Kun mä teen värikorjauksia, niin mun ei tarvitse huolehtia kahdesta kanavasta ja kopioida sit aina niitä efektejä sille toiselle raidalle ja näin poispäin. Se, että se vähän tällä tavalla ylivalottuu, niin mun täytyy nyt taistella sillä tavalla, koska tää auto-ominaisuus ei ole niin hyvä, tai siis se auto-ominaisuus, niin mun täytyy muistaa aina muuttaa ne asetukset, sit kun on ihan pakko muuttaa asetuksia. Ne. Joo, mut hei. Tämä ei sinänsä haittaa mitään, että te ette erota siitä nyt sitä, että minkä muotoinen se valo on ehkä. Mähän näen nyt tämän itse asiassa vasta tämän pienen etunäytön kautta. Mä en oikeastaan tiedä, miltä tämä näyttää, kun mä laitan tämän tietokoneelle tämän videon. Mutta wow, nyt me ollaan kuitenkin siinä tilassa, että näin iltaisin juodaan Coca-Colaa ja Grabbe, niin kuin ne sanoo tuolla päiväkännin ryhmässä, rapulaa sanovat grappeksi, grappe, niin hei, välähtikö? Nyt taisi vähän välähtää. No, mutta ei silloin väliä, se on niin vähäsen, pieni matka vain välähtelee. Niin mennään tietokoneelle istumaan ja nauttimaan tästä jo melko selkeästä illasta.
Mut hei, nyt ollaan voiton puolella jo. Nyt on raikas ajatus se, että aamulla pääsee töihin. Se on kiva juttu. Arki alkaa taas. Ja nyt mä oon parina viikonloppuna tässä. No oikeastaan, eikö se ole nyt tuo parina peräkkäisenä viikonloppuna? Niin mä oon juonut alkoholia aika paljon. Viime viikonloppuna mulla ei ollut sellaista grappea oikeastaan ollenkaan, niin kuin siitä blogista näkee. Mutta nyt sitten kun mulla on ollut näitä viikonloppuja tässä näin, niin nyt sitten tuntuu taas siltä, että niin kuin mä en enää halua juoda pitkään aikaa mitään. Seuraava kerran uutena vuotena se on vähän niin kuin pakko. Mutta mä voisin ihan hyvin olla juomatta uutena vuotenakin sen takia, kun yleensä mulla on just tälleen näin, että mä oon pitkästä aikaa pitänyt jonkun pari viikonloppua silleen, että menee lujaa. Ja nyt se sitten... nyt mulla on mennyt sillä tavalla. Niin sit tulee tää niinku, että mä en halua 3 viikkoa ainakaan koskea alkoholia millään tavalla. Se tulee niinku, mulla on ihan yleisesti se. Ja se on mulla nytte. Et se on vähän ikävä sinänsä, kun nyt tulee uusi vuosi. Niin se niinku menee tähän 3 viikolla sitten. Niin pitää vähän traditioita sen osalta rikkoa. Mut hei, nyt tää huutaa, että mulla on 10% akkua. Jotenka heipä hei. Jatketaan sitten seuraavissa blogeissa taas kerran. Todellakin täältä tähän.